Morjesta ja tervetuloa mun kanavalle. Jutellaan tänään viimeisimmästä hankinnasta, minkä mä oon tehnyt. Päivitin edellisen 92 M3, niin pikkusen tuoreempaan 92 M3, paremmilla varusteilla ja merkittävästi kyseenalaisemmalla historialla. Eli auto, mikä tässä nyt on, on vuoden 2009 loppuvuoden auto, joka on 2010 niin Saksasta seilannut sitten Amerikoihin. Amerikoissa 2 vuotta ja noin 50 000 kilometriä viettänyt siellä aikaa. Ja suunnilleen sanotaan 2,5 vuoden iässä, niin auto on kärsinyt ainakin Carfaxin ja kaikkien muiden raporttien mukaan niin merkittävät tulvavauriot. Eli auto on sieltä Jenkeistä sitten niin lunastettu, josta se on uitettu sitten niin Latviaan. Kyllä vain. Ja Latviassa niin auto on sitten parsittu kasaan henkilöiden X ja Y toimesta, vailla minkäännäköistä tietoa, että mitä autolle oikeasti on tehty. No, siinä on yksi asia, mikä niin kuin itse tietysti niin stressasi ja samalla herätti myös kiinnostuksen, että autossa niin hinta oli semmoinen, että pystyy rupeamaan rakentelemaan sitä, ja toiseksi myös se, että ei ole kyse semmoisesta yksilöstä, jossa sit olisi niin kuin mahdollisuus siihen, että sen palauttaisi alkuperäiseen kuntoon ja hieroisi sitä täällä ja vahailisi ja pitäisikö kukkaa kämmenellä. Niin tämän auton kanssa lähdetään täysin päinvastaiseen suuntaan. Eli rakennetaan siitä kilvellinen, jos me puhutaan kilpuri, niin kilpuritermiä, mutta kuitenkin se, että kilvellinen auto, mikä on täysin riisuttu, niin paljon kuin se tämmöisessä on järkevää rahallisesti ja ajallisesti se riisuminen. Konepellin alla näissä asuu 4-litrainen V8, tuottaa noin 420 hevosvoimaa, ja jos se nyt hirveästi valehteli, noin 400 Nm. Vaihdevaihtoehtoina on joko manuaali tai sitten DCT 20-vaihteisto, joka on tässä kyseisessä autossa. Ja voima tulee ainoastaan ulos takapyöriltä. Auto on Jerez Black, Jerez Schwarz, miten ikinä haluat värin lausuakaan. Eli tämmöinen musta, mutta tässä esimerkiksi loisteputkivalossa, niin tämä on tämmöinen siniseen taittava musta. Ostohetkellä niin oli uskomattoman hienot Thomasonin 8,5 tuumaa leveät vanteet alla, jotka sai lähteä niin nopeasti kuin pystyi. Ja kanssaharrastajalta löytyi sitten komppipaketin vanteet alle tähän näin. Seuraavaksi mä otan kamera irti tuosta standista ja lähden autoa pyörimään ympäri samalla sepustellen, että mitä kaikkea ei niin hyvää tästä autosta löytyy. Ulkopuolella on jonkun verran lommoa ja naarmua ja kaiken näköistä muuta, mitä tietysti tämän ikäisessä autossa jo, niin on jo oletettavaakin, että iän myötä ja totta kai kilometrien myötä on sitten tullut. Ja kilsa itse asiassa en sanonut tuossa äsken, mutta kilometrejä on mittarin mukaan 115 000. 115 000 on aika mun mielestä lähellä sitä, mitä tämän auton oikeat kilsat on. Eli se, miten näissä pystyy sitä katsoa, niin totta kai sisusta, mutta kun kenelläkään ei ole tietoa, että onko tässä autossa se sisusta enää kiinni, mikä on tehtaalta lähtiessä. Saman värinen se tosin on, mutta onko ne penkit fyysisesti ne samat kuin sieltä tehtaalta lähtiessä, niin en tiedä. Mutta esimerkiksi jarruista niin pystyn sen verran näkemään, että jarrujen, esimerkiksi jarrulevyjen kuluminen on semmoista, mikä näille kilsoille niin on mun mielestä ihan paikkansa pitävä. Eli edellinen M3, mikä mulla oli 130 000 ajettu, ja siinä jarrulevyt oli kuluneemmat kuin tässä. Totta kai tuohon vaikuttaa ihan hirveästi se, että millaisessa ajossa se auto on ollut. Eli jos sillä on työnnetty 150 000 kilometriä pelkkää moottoritietä, niin ei se hirveästi jarrulevyt kulu. Mutta jos sillä on ajettu 50 000 kilometriä ja silloin tällöin käyty radalla, niin kyllähän ne silloin taas kuluu. Lähdetään täältä vaikka ihan keulan puolelta. Eli edessä niin täältä löytyy jonkin sortin hiilikuitusplitterit. Mä en itse henkilökohtaisesti missään nimessä ole splitterimiehiä, vaan tämmöisen autoon sopii niin paljon paremmin ihan semmoinen keulan lippa. On se sitten se halvin puolaversio tai reilusti kalliimpi jonkun muun maan versio, hiilikuitunen YMS, niin se tämmöiseen kyllä sopii ihan merkittävästi paremmin. Okei, omaksi lohdutuksekseni, niin tää on jonnekin ajettu jo kiinni, tää kyseinen splitteri toiselta puolelta. Ja ne joutaa romukoppaan. Niin kuin näkyy, niin istuvuus on lähes täydellinen, mikä näissäkin on. Eli halvat on aina niitä, missä ne sitten irvistää joko yhdeltä tai molemmilta puolilta. Ja
kyljet on oikeasti ihan perussiistit. Näissä nyt ei mitään ihmeellisempää isompaa oikein missään ole. Eli helmat on hiekka puhallettu aika hyvin koko matkalta, varsinkin täältä edestä, niin täällä näkee hyvin, niin kivet kun tänne osuu, niin täältä se sitten kuluu. Tuossa on muutama tuommoinen vähän isompi lakkavaurio, en oikein tiedä, että miten tuommoiset on saatu aikaiseksi, mutta siinä on yksi. Ja täällä mä huomasin toisen, mikä on tuossa kohtaa. Eli semmoiset peilit on yllättävän siistit loppujen lopuksi. Niissä ei sen kummemmin ole. Takanani kaaret ihan siistis kunnossa, ei ole mitään ajettu. Takanahan nämä tosiaan niin on peltiä ja edessä sitten niin molemmat loksut, niin nämä on sitten muovia. Eli niin kuin äänestäkin kuulee, niin nämä on ihan oikeasti muovia. Toisella puolella sitten niin sama homma, ihan perussiistit, ei mitään ihmeellisempää. Jotain pikkuvekkejä siellä täällä. Tuossa mä huomasin, että on ihan tuommoinen tuntuvan kokoinen, aika teräväkin klommo, mutta mä uskon kyllä, että ton saa siistittyä siitä pois. Sama juttu, helmat, aika hiekka puhallettu, mutta ei muuta ihmeempää. Mallinahan tämä on niin sanottu kattoluukullinen, eli niin hullulta kuin se kuulostaakin, eli nämä tulee hiilikuituisella katolla tehtaalta, niin tähän on joku ottanut siis lisävarusteena kattoluukun ja kattoluukku, mä en tiedä näkyykö se tuossa, mutta tuossa on aika hyvän kokoinen lommo tuossa katossa, mä koitan vähän peilaa, eli keskellä kattoa. En todella tiedä, mitä sille on tehty, mutta siinä semmoinen on. Tarkoituksena on kattoluukku poistaa ihan vain sen takia, että me saadaan ylimääräistä painoa pois, ja lisäksi niin näen tämmöisessä autossa, niin kattoluukulle on yhtään lisäarvoa. Takaa tätä on varsin siisti, ei ole mitään ihmeellisyyksiä missään. Jotain tämmöistä, on tää sieltä täältä jo maalailtu. Tuossa mä huomasin, niin joku tuommoinen ihmeellinen kupla tuolla maalin alla, mutta sanotaan, että se käyttö, mihin tämä auto on tulossa, niin tuommoiset pikkuset jäljet ja muut, niin ei juurikaan haittaa. Isoimpana ehkä, mikä täällä takana on, niin ikkunatummennukset haluan ottaa pois. Eli kaikki tummennukset helvettiin täältä. Ei todellakaan, niin mun mielestä sovi tummennukset. Sävylasit voisi antaa totta kai olla vielä. Mutta nämä tummennokset, kun se näkyy joka paikassa, että se on tummennettu, varsinkin täältä takaanta, niin kun se lähtee vaan irti, niin sitten se lähtee vaan irti. Että se on sitten tuommoinen aika törkeän näköinen. Mutta siinä käytännössä tuo ulkopuoli. Ihan perussiisti. Käydään sen jälkeen kurkkiin autoa tuosta sisältä. Eli sisustahan tästä tullaan riisumaan käytännössä kokonaisuudessaan pois. Sisälle jää alkuperäisestä niin kojen lauta ja keskikonsoli etuosa. Mutta sen lisäksi niin kaikki lähtee. Eli penkit, lattiamatot, hattuhyllyt, kontinverhoilut, oviverhot, ihan kaikki. Eli kaikki sieltä lähtee pois. Kurkataan kuitenkin, missä kunnossa se on tällä hetkellä, toi sisäverhoilu ja sisusta ylipäätään, niin näette sen, että oikeasti puhutaan aika siistikuntoisesta autosta. Sisustahan mulla on tästä myyty jo, käytännössä ennen kuin tein autosta edes ostopäätöksen, niin sisusta oli jo myyty. No niin. Tämän näköinen sisusta, eli löytyy siisti mustanahkasisusta, joka on hyvässä kunnossa ylipäätään. Sen lisäksi niin individual audiota, mitä näissä on, löytyy jonkun verran jenkkispeksin varusteita, eli heille erittäin tärkeitä, niin autotallin avauspainikkeet, sitten löytyy kompassia tuolta. Tämä on tosiaan niin facelifti, niin täältä löytyy CIC-navia, ja M-malliin niin spesifinä, niin täältä löytyy sitten M-nappia. Eli N-nappin taakse pystyt konfiguroimaan moottorin vaihdelaatikon, alustan ja luistojen toimintoja, ja niitä pystyy sitten yhdellä napilla kytke päälle tai kytke pois. Jonkun verran on varusteita myös jäänyt matkan varrelle, eli näissähän pitäisi olla DCT-vaihteellisissa, niin täällä vaihtajan valot, täällä mittaristossa. Tähän kuitenkin vaihdettu manuaalimallin mittaristo, syystä tai toisesta ehkä sitä ei ole löytynyt, ja se olisi semmoinen lisä, minkä mä tähän haluaisin. Niin ajan myötä katsotaan, jos jostain tulee joku sökömittaristo, missä kuitenkin ne valot on, niin ne päästään vaihtelemaan. Ei ole mikään maailman suurin homma. Alcantara-ratti löytyy täältä. Eli Alcantara-ratin ihan ehdottomasti niin olisin tähän itsekin laittanut. Tämä on aika kulahtanut jo, mutta täytyy loppujen lopuksi selvitellä myös, että löytyykö tämän ratin alta sitten niin se alkuperäinen nahka. Tämä ei ihan hirveän paksulta tunnu, mutta Alcantara ei kankaanakaan ihan mitään mahdottoman paksua ole.
mutta tota, aika se näyttää. Kojelauta tänne jää kaikkineen armatuureineen, eli koko kojelaudan pätkä tulee jäämään tänne. Sen lisäksi niin tota, keskikonsoli ihkapaneeleineen ja sitten tämä keskikonsoli alaosa, eli tänne asti, missä se tässä katkee, niin, niin siitä eteenpäin jää kaikki ja tuosta taaksepäin niin kaikki sitten sieltä puretaan. Vetäisiin tuonne konehuoneen puolelle seuraavaksi. Eli täältä tosiaan niin löytyy 4-litrainen vapaasti hengittävä V8. Mun mielestä niin yksi V8-moottoreiden aatelija. Eli se, miten tämä kiertää, se, miten se toimii, tämä niin kyseinen auto tällä moottorilla, ja vielä kun se on yhdistetty tuohon kaksoiskytkilaatikkoon, niin on vaan semmoinen, että vaikea on olla hymyilemättä, kun tämmöistä kyseistä autoa ajaa. Moottorista kuitenkin, niin mitä mä oon kattonut ennen kuin mä sen ostin, niin Plenumin käytin pois, kattelin, että siellä on kaikki tota, tuolla niin sanotusti V-laaksossa kunnossa tässä kyseisessä autossa, mitä ihmeellisempää siellä ei ollut. Autoon on kuitenkin sen lisäksi, että se on sieltä Amerikoista tänne uitettu, niin vaihdettu vielä kirsikkana kakun päälle niin 2019 Kamuksin toimesta moottori. Eli moottori on oikeasti näissä todella varmatoiminen ja hyvä, kunhan sinne jaksetaan vaihtaa öljyä ja kunhan sinne jaksetaan vaihtaa ne kiertokangin laakerit, sanotaan, että noin 100 000 välein. No tähän kyseiseen autoon, niin ne on silloin 2019 vaihdettu. Täällä koneella on ajettu sen jälkeen noin 20 000 kilometriä. Eli mitään kiirusta ei niiden laakereiden osalta vielä ole. Autoon, kun moottori vaihdetaan, niin se, että kuinka paljon se kyseinen moottori on ajettu, joka siellä tällä hetkellä on kiinni, niin sitä ei tiedä kukaan muu kuin se henkilö, joka sen on sieltä ottanut irti. Eli mä sain Kamuksiltani kaverin kiinni, joka on ollut tässä Savotassa mukana. Sanoin ihan suoraan, että moottorilla on ajettu enemmän kuin autolla, mutta kukaan ei tiedä, ei edes se, että kuinka paljon enemmän sillä on ajettu. Ja tää oli yksi niistä pointeista, minkä takia auto oli sen hintainen kuin se oli. Autoon kyseistä moottoria niin ei tulla mitenkään ihmeellisemmin availemaan. Eli sinne tehdään perushuoltotoimenpiteet tuohon autoon. En aio edes kiertokangin laakereita sinne vaihtaa, ellei jostain syystä niin tule semmoinen kutina, että niitä muuten sinne kannattaa vaihtaa. Eli ihan perusasioilla mennään, katsotaan lisälaitehihna-asiat sinne, öljyt, kaikki suodattimet. Sen lisäksi niin, vaihdellaan kaikki nesteet, mitä ikinä tämmöiseen pystyy vaihdella. Ja sillä mennään sitten tuonne seuraavaan ajokauteen. Vaihdelaatikko tarvii huoltoa, katsotaan mitä kaikkea sinne tullaan tekemään. Ja katsotaan tarviko ihan kytkin pakettia sinne vaihdella. Eli jonkun verran tuntuu, että auto joko luistaa tai sitten se niiden katalysaattoreiden puolesta niin pikkusen tukehtelee. Mutta katsellaan sitä sitten tarkemmin ajan kanssa. Itsestäni vielä sen verran, eli Bemari-merkkisten autojen kanssa on tullut harrasteltua nyt varmaan jonkun 7-8 vuotta. Ja ensimmäisen Bemarin kun ostin, niin missään nimessä en kuvitellut, että musta tulee mikään hardcore Bemariukko. Mutta tämän kyseisen merkin yhteisöllisyys ja niin kuin piirit ja henkilöt, jotka on siinä mukana ja niin kuin ylipäätään se niin kuin halu auttaa, niin on semmoinen asia, mikä on helpottanut itteeni ihan valtavasti. Eli ekan Bemarin kun ostin E28 vuoden 84 auton, niin ihan hirveästi niin kyseisen mallin auton YouTube-videota ja muutakaan ei löydy. Ja silloin joudut kaikki joko itse opettelee tai sitten yksinkertaisesti vaan etsiä semmoisia kavereita Suomesta, jotka niistä kyseisistä autoista tietää. Ja ikinä niin ei kellään ollut naama mutrolla siitä, että joutuu kaveri jeesaamaan. Ja sen jälkeen on ollut sitten useampaakin E46 ja E91 ja sitten totta kai näitä E92 ja sitten on E38 Japanituontia. Ja missään nimessä en sano, että mä oon mikään mestarimekaanikko näiden autojen kanssa. Totta kai niin on tullut paljon tehtyä, paljon selviteltyä, aivan perkeleesti niin kiroiltua näiden autojen kanssa. Väliin tuntuu hermot menevän ja sitten kun hermot menee, niin alkaa se tietynlainen epätoivo. Mutta jotenkin niistä niin kaikista niin aina on tullut selvittyä ja kaikkia näitä kyseisiä tapahtumia. Niin nykyään niin muistelee ihan silleen hymysuun pielissä, vaikka joskus on vaihdettu jotain alustoja ja muita, niin jossain jäisessä hallissa ja niin kuin seuraavat 2 viikkoa niin voivoteltu, kun on ollut selkä vähän jumissa. Kun ruvetaan autoa tekemään, niin monella ihmisellä on varmasti monenlaisia mielipiteitä, miten tämä asia olisi voinut tehdä ja miten tuo olisi pitänyt tehdä ja oliko tämä nyt oikein. Niin totta kai niin kommentoikaa, laittakaa sinne sen takia, että jos mä oon tehnyt jotain sillä lailla, että siinä ei ollut mitään järkeä,
niin fine. Sen mä itse tiedostan jo tässä vaiheessa, että varmasti tulee jossain vaiheessa ole tämmöisiä asioita, että miksi et tehnyt tuota asiaa noin. Mutta kommentoikaa sinne, jotta joku muu yhtä hölmö niin osaa poimia sen teidän pinkin sieltä ja pääsee mahdollisesti samaan lopputulokseen helpommalla. Mutta joo, tästä se alkaa tämän kyseisen auton osalta, niin tämä tarina itseäni aivan valtavasti niin ylipäätään jännitti lähteä tekemään mitään YouTube-hommeleita. Eli BTCF-foorumille niin on todella paljon dokumentoinut aina kaikkia omia autojani ihan niin kuin alusta loppuun. Ja nyt mä ajattelin, että otetaan napsu lisää vauhtia, pistetään homma YouTubeen. Joo, video alkaa olemaan aika pitkälti niin loppusuoralla tässä vaiheessa, niin pistetään ensimmäinen pätkä tähän näin. Seuraavassa niin aletaan sitten huomattavasti enemmän häärää oikeasti autoa. Mielestäni on tärkeää, että eka video on semmoinen, että kerrotaan vähän, että kuka kaveri täällä on täällä vastaanottimen täällä päässä ja mitä sen pitäisi täällä tehdä. Jos tykkäsit videosta, pistä kaverille koodiin, että hei, tämmöinen video, tämmöiset kaverilta käyhän kurkkaa, arvostaa ihan valtavasti. Sen lisäksi sitten niin kommentoi, tykkää, tilaa, subscribea. En mä tiedä, mitä kaikkea näissä pitää sanoa, mutta arvostaa hirveästi, että sä oot jo tässä vaiheessa sen linjan päässä. Ja tästä tämä tarina lähtee. Iso kiitos sulle. Moro!